No heippa kaikille. Täällä on taas Päivi. Ja nyt on 2.2.2025. Ja ajattelin, että tuun tekemään taas tämmösen, en tiedä onko lyhyt vai pitkä video tällä kertaa. Mutta semmoista ajattelin mainostaa, kun sain tuolta YouTubessa on Sipposen Kaisa, niin hän siellä sivuilla kertoi tämmöisestä Biofield Tuning äänihaarukkahoidosta. Hän tekee semmosia ja mä en päässyt siihen liveen, niin siitä sai tallenteen siitä Messengerin kun pyysi ja tänään sitten kuuntelin sen tallenteen ja oli kyllä tosi vahva hoito. Ja jos joku haluaa kokeilla sitä, niin siellä Kaisa Sipponen nimellä Facebookissa, niin hänen sivullaan siitä kerrottu ja on julkaisu. Niin hän sanoi, että se on vielä vähän aikaa siellä se, että saa sen tallenteen hän lähettää Messengerin, että se on ilmainen. Et jos haluaa tutustua siihen. Se on niin kuin äänihaarukkahoitoa siinä. Se on semmoista äänivärähtelyä, millä hoidetaan. Ja se tallenne just, minkä mä tänään kuuntelin ja mikä siellä on, niin se on niin kuin naisille ja naiseuteen ja tuonne niin kuin naisille suunnattu. Ja oli tosi hyvä. Et suosittelen lämpimästi kokeilemaan, jos yhtään kiinnostaa. Mulla kävi semmonen jännä juttu, kun Minna puhui mun hoidoista. Minna Kokki, Kaunis hetkesi kanavan perustajani minun hoidoista. Ja joo, mä tein tosiaan Minnalle silloin pari viikkoa sitten hoidon, vaan onko tästä nyt 3 viikkoa. Ja sit Minna sanoi, kun juteltiin siinä, että on tulossa rummuntekokurssille tänne Lahteen. Ja mä sanoin vaan, että voi harmi, että mua on pitkään niin kiinnostanut, olisi ihana tehdä itselle rumpu. Mutta että ei ole nyt niin kuin taloudellisesti mahdollista. Ja joo, se oli just viikkoa ennen sitä rummuntekokurssia, kun meillä oli se hoito tai sillä viikolla. Ja sitten 2 viikkoa sitten sunnuntaina Minna soitti mulle, että ihan yllättäen, että onko kotona ja kuinka kaukana Lahdesta, että hänellä olisi mulle jotain. Ja mä olin ihan ihmeessä, että mitä, että on kotona. Ja ne tuli sitten sen pojan Aleksin kanssa. Ajeli tänne ja nähtiin tuossa pihalla. Ja Minnalla oli mulle sitten tämmönen tuliainen. Mä näytän tämmösen rummun Minna toi mulle. Kapulaan tuolla. Mä olin ihan niinku ihan äimänkäkenä, että mitä ihmettä, että mä sain rummun. Et nyt on ollut ihan ihmeessä ja välillä on vähän sitä soitellutkin ja nyt on vähän hankalaa tässä soittaa, mutta saa nähdä minkälainen matka tästä tulee tämän rummun kanssa sitten, että jollain videolla voisi sitten vaikka soittaa, että
itekseen mä oon rummutellut ja eilen sitten oli yhden koiran etähoito, niin siinä käytin rumpua siinä hoidon aikana. Että vois kokeilla joskus hoidon aikana jollekin kaverille vaikka tai että miten sitten, kun sitä ei kuule sitä rumpua, mutta samalla ihan se sitten se energia siirtyy, että joo. Ja kesällä voi rummutella sitten ulkona ja mulla ei koskaan ollut omaa rumpua, että tosi ihana. Ja ainakin oli siellä, mitä oli niitä palautteita siitä, palaan siihen Kaisan äänimaljahoitoon tai äänirautahoitoon, niin ihan uskomattomia juttuja, niin kuin mitä ihmisillä tai naisilla voi lähteä prosesseja ja kuin tavallaan helposti se voi vapauttaa ja niin kuin tukouksia ja semmoisia ihan sukutraumoja ja semmoisia, ja sehän vaikuttaa sitten kohtuenergiaan tosi paljon naisillakin se niin kuin runsaus ja luovuus ja kaikki, että jos siellä on tukouksia, niin mitähän tässä olisi nyt muuta. Mun videolla saattaa tulla tämmöisiä pitkiä taukoja, kun miettii, että mitä puhuu seuraavaksi. Välillä sanat hukkuu, kun mä en oikein osaa vielä tehdä sitä. En ole opetellut sitä, että voi niin kuin yhdistää videopätkiä toisiin. Niin. On ollut aikamoista syvää sukellusta ja semmoista, että semmoisia juttuja, mitä on jo niin kuin tavallaan työstänyt, niin huomaa, että vielä niin kuin pitää käydä läpi. Ja semmoiset mallit ja uskomukset ja semmoiset, että tuntuu, että vielä jotakin niin kuin irrotellaan ja on tämä aikamoista prosessointia, ja sitten välillä taas helpottaa, että mulla on ainakin sillä, että välillä saattaa mennä muutama päivä tai viikko, että on tosi tavallaan syvissä vesissä. Mutta sitten kun sen tiedostaa tai oppii ajattelemaan sen niin, että sitten se helpottaa. Et sitten kun on vaan semmoinen olo, niin sitten antaa sen olla niin kuin, ja sekin palvelee sitten jotakin. Että se on niin kuin sitä vähän niin kuin feminiinistä energiaa, että välillä pitää vaan olla ja ettei tarvi aina koko ajan tehdä niin kauheasti ja saada aikaan. Itsellä on siinä tosi paljon opettelua, että se tulee sieltä kotoa jo se malli, että aina on ollut koti siisti ja puhas ja
äiti on ollut semmoinen, että se on ollut hirveän tärkeä ja onhan se itsellekin tärkeää, mutta sitten välillä on vaan, kun on jotain prosesseja itsensä kanssa ja muuten työstettävää, niin sitten vaan välillä on pakko ajatella niin, että no ei tarvi olla niin kaikki tip-top ja koko ajan pölyt pyyhittynä. Ja kyllähän siitä tulee aina tosi hyvä olo sitten, kun saa siivottua, mutta mä sain itse vasta nyt joulujutut laitettua pois. Et 6 kyllä purettiin jo silloin loppujen jälkeen, mutta muut joulujutut, että ne on tuolla pahvilaatikossa menossa tuonne varastoon, että mä olin kipeänä viikon. Viikko oli kurkku kipeä, kova kuume ja kaikkia paikkoja särki. Ne vähän jäi niin roikkumaan. Mutta nyt ne on kerätty pois ja on tosi hyvä mieli. Sitä vaatii itseltä aina niin paljon, että siinä armollisuutta itselle, että ei vaatisi niin paljon. Ja on meilläkin, tai mulla on nyt välikuukausi on siitä, kun me se Jorakissa lopetettiin, niin siinäkin on ollut oma työstämisensä ja että monenlaista juttua. Ja on ollut hoitojakin mulla nyt jonkun verran, mutta ei liikaa, että jos tuntuu, että kvanttihoito kiinnostaa, niin voi ottaa yhteyttä. Ja nyt on ihana, kun kevät tulee ja päivät alkaa pitenemään. Ja muutamana päivänä on ollut jo tosi keväinen olo, kun linnut on laulanut. Ja semmosia juttuja. Mun piti alun perin puhua, että kun mä teen seuraava video, että mä puhun niin kuin äitiydestä. Ja se on mulle semmoinen tosi arka aihe, että varmaan siksi musta tuntuu, että mä oon nyt vähän on niin kuin vähän lukossa ja tukossa ja kun tietää, että menee vähän sinne epämukavuusalueelle, että kun siitä kertoo, se on itselle ollut niin vieläkin semmoinen aika kipeä asia, vaikka sitäkin on työstänyt. Mutta meillähän on sillä lailla, että kun mä erosin lasten isästä tai erottiin 2013, niin lapset jäi sitten isälleen, että mä olin niin huonossa kunnossa henkisesti ja hukassa ja en olisi jaksanut huolehtia lapsista, niin ne jäi isälle, että vanhin oli silloin rippikoulun käynyt ja nuoremmat oli sitten, tyttö oli 5 ja poika 6. Ja sehän oli ihan hirveätä, että olla niin kuin erossa lapsista. Et me oltiin viikonloppuina, joka toinen viikonloppu lapset oli mun luona. Ja aina silloin kun pystyi. Ja lomilla sitten vähän enemmän.
En tiedä oliko enemmän, mutta no en muista, mutta kumminkin. Ja sitten kun mä muutin tänne Järvelään 4-5 vuotta sitten, niin sitten kun asuttiin niin kuin lähempänä, niin sitten oli niin kuin vuorotelleet joka toinen viikonloppu. Nyt on sen verran isoja, että vähän harvemmin. Mutta se, että mitä oli itse ajatellut äitiydestä, että haluaa niin kuin, että totta kai jokainen äiti haluaa, että voi sen lapsen kanssa olla koko ajan viettää aikaa. Että ei kukaan, äiti ei varmaan haluaisi erossa asua omasta lapsesta. Että jossain vaiheessa sitten lapset kyselikin, että no miksi ei voisi olla mun luona tai vaikka puoliksi, mutta sitten oli vähän niin, että en tiedä olisinko jaksanut just sen puolet, mutta ehkä olisin, ehkä en, mutta sitten oli niin kuin rahatilannekin niin tiukka, että ei sitten viittinyt ja jaksanut alkaa siitä sitten. Mutta että kauhean niin kuin ikävä, varsinkin kun oli vähän paremmassa kunnossa, niin tuntui, että koko ajan niin kuin oli kauhean ikävä lapsia. Ja miten se sitä omaa äitiyttä ja naiseutta ja sitä omaa arvoa, niin kuin, että sehän niin kuin, tavallaan laski sen tosi alas niin kuin oman arvon tunteen ja itsetunnon ja semmoisen, niin kuin, että miten voi olla, että on näin huonossa kunnossa, että ei jaksa omista lapsista huolehtia. Ja siinä on ollut tosi paljon työstämistä, mutta että jossakin hoidossa tuli mulle kanavointina, niin kuin, että se oli niin kuin mun sielun suunnitelma, että mä en vaan niin kuin voinut tehdä muuta. Että se oli tavallaan niin kuin ainut vaihtoehto, mitä niin kuin mä olin suunnitellut omalle kohdalle. Ja lasten kanssa on puhuttu, että ne tietää, että miksi ne ei ole ollut mun kanssa tai asunut mun kanssa ja että miksi. Että sillä meillä on koko ajan ollut hyvät välit lapsiin ja vieläkin on, että siitä on niin kuin tosi kiitollinen. Ja joskus mä ajattelin silloin, kun en ollut kauhean tietoinen vielä, enkä ollut työstänyt näitä juttuja, niin sitä mietin ja itkin, niin kuin, että Tiinakin kuoli varmaan sen takia, että mä oon niin huono äiti, että kun mä en jaksa huolehtia omista lapsista ja on sairas. Mä ajattelin, että musta on joku vika. Ja siitä tunsin ihan hirveätä syyllisyyttä, että meidän Tiinahan kuoli kätkyt-kuolemaan silloin 2006, että ennen näitä nuorempia lapsia, 15 päivän ikäisenä. Ja sitten me luultiin, että meille ei enää tule, että sitä ennen oli 10-vuotias meidän vanhin poika. Ja kun Tiina kuoli, niin me ajateltiin, että ei meille tule enää lapsia ja pantiin kaikki tavarat pois. Ja sitten enää nuoremmat tulikin niin, että 1 vuosi ja 2 oli ikäeroa. Ei sekään ole niin itsestäänselvyys, että kun aina sanotaan, mulla on ollut vanhoillisille stadionlaistausta, niin sielläkin aina ajatellaan, että no vuoden välein tulee lapsia, että kun ei käytetä ehkäisyä. Ja mutta ei se ole niin itsestäänselvää, että meillä oli 10 vuotta siinä, että ei tullut. Ja sitten syntyi Tiina ja se kuoli. Mutta sitten oli tosi ihana sitten, kun nämä nuoremmat syntyi, että kyllä ne lapset on ollut semmoinen, niin kuin, mitkä mulle on, niin kuin, että vaikka välillä tuntuu, että ei jaksa enää että luovuttaa. Niin ne lapset on ollut kumminkin, että vaikka tietää, että ne pärjäisi isänkin kanssa
ja silloin tuntui, kun oli ihan masentunut itse, niin ajattelin, että eihän musta mitään hyötyä että tavallaan niin kuin kellekään ja mihinkään. Mutta että oli ne lapset kumminkin se, että ne oli siellä koko ajan niin kuin, että niiden takia ei sitten, tai että jakso. Ja on nyt siitä tosi kiitollinen ja onnellinen. Että monta ihanaa juttua olisi jäänyt näkemättä, jos olisi luovuttanut. Ja ei se varmasti kuulunut siihen mun sielusuunnitelmaan se luovuttaminen. Että nyt tuli justiin 2 vuotta, tuli Facebookki muisto vastaan, että 2 vuotta sitten mä olin Malesiassa ja siellä tapasin tämän mun nykyisen miehen. Hänhän on intialainen, mutta on asunut Malesiassa yli 20 vuotta ja siellä me tavattiin silloin 2 vuotta sitten ja mentiin naimisiin ja nyt hän on 1,5 vuotta asunut Suomessa. Ja tässä kasvetaan pikkuhiljaa ja hän opettaa mua ja minä opetan häntä ja tosi isoja tunnejuttuja ja tunnekouluja, että hän on oppinut, että kaikki tunteet saa näyttää, että positiiviset ja negatiiviset ns. Ja itse ei ole tottunut niitä ns-negatiivisia tunteita kauheasti näyttämään, että sitten se onkin kääntynyt justiin itsevihaksi itsellä, niin sitä opettelua tässä on ollut, että ja tosi iso oppi. Onhan se, mäkin olen 52 jo, niin mä opettelen tämmöisiä tunneasioita, että mutta onhan se parempi myöhään kuin ei milloinkaan, että ja onkin sanonut nyt monesti, että kun on häneen tutustunut ja ollaan oltu ja juteltu, niin on niin miettinytkin oikein sitä, että en yhtään ihmettele, että eihän Suomessakaan, että onhan se niin kuin sukukohtainen, että jossain suvussa tai perheessä saa näyttää niin kuin huonotkin tunteet, mutta että ehkä se on isompi osa se, että sitten vaikka kun monella voi olla se, että jos on alkoholia vaikka juonut, niin sitten näyttää ne, tai ne purkautuu sitten ne viha ja raivo ja semmoiset jutut, kun ne on niin patoutunut sinne sisälle, että kun niitä niin kuin lapsena jo lapsesta asti opetettaisiin, että ne saa näyttää ne kaikki tunteet ja opetettaisiin siihen, että miten ja että toista ei saa kumminkaan satuttaa. Ja niin. Onhan jotain tunnetaitoja jo nykyään tuolla koulussa, että se on jo hyvä edistys, mutta että jospa se tulevaisuudessa edistys vähän lisää sitten, että tunteet saa kaikki näyttää ja puhua niistä ja sanoa miltä tuntuu, että ei tarvitse niinku ajatella, että tuo toinen jättää mut tai hylkää mut, jos mä sanon. Että semmoista ymmärrystä ja sitten taas se, että itse ainakin sen oppinut, että ei niinku, mä en ole mun vanhemmille vihainen tai katkera, että ne on kasvattanut sillä niin kuin ne on kasvatettu ja ne on jatkanut sitä mallia. Että jokainen niinku tekee parhaansa niillä eväillä, mitä on. Ja jokaisen vanhemmat on tehnyt parhaansa niillä taidoilla ja eväillä, mitä on. Ja itse on myös tehnyt parhaansa niillä taidoilla ja eväillä, mitä on ollut. Mutta että
onneksi sitä aina voi kasvaa ja viisastua ja oppia uusia juttuja. Ja sittenhän se muuttuu koko pikkuhiljaa. Voi muuttua niin kuin isotkin väkijoukot ja ihmiset, kun se tietoisuus niin kuin kasvaa ja tavallaan palautuu. Mutta tämmöisiä höpinöitä tällä kertaa. Katsotaan, jos jollain videolla kokeilisi vähän rummutella. Ja ei tarvitsisi pyydellä anteeksi, mutta anteeksi oli vähän tämmönen tönkkövideo. Musta tuntuu, mulla välillä sanat hukkuja. En tiedä, vaikuttiko sekin vähän se, kun mä tein ne mun tunteenpurkuvideot, että tuli vähän niin kuin jotenkin paljaammaksi tai haavoittuvaisemmaksi, niin sitten niin kuin meinaa mennä vähän lukkoon, niin kuin, että pitäisi vaan ajatella, että ei rohkeasti vaan, että ei niistä, jos jotain triggeroi, niin sitten triggeroi, että kun meitä on toinen tykkää toisenlaisesta tavasta niin kuin puhua asioista kuin toinen. Joo, mutta nyt on sunnuntai-ilta niin, ja helmikuu on nyt, niin hyvää helmikuuta ja jatketaan taas seuraavalla videolla. Heippa!